Olen Matti Haapala, 65-vuotias, nokialainen, ikäni Nokialla asunut ja elänyt. Samoin on työnantajani ollut 44 vuotta Nokian kaupunki. Olen lähtenyt ehdokkaaksi jo useamman kerran. Verenperintönä varmaan on tullut pitkältä ajalta. Ja haluan vaikuttaa Nokian kaupungin päätöksiin eri alueilla ja olen ollut mukana pienestä pitäen urheilus, ammattiyhdistys ja sitten kunnallispolitiikka. Eli sitä myöten on tullut kiinnostusta lisää. Kuluvan 4 vuoden aikana, kun olen valtuutettuna ollut, eteen on tullut joka alueen asioita, niin lasten kuin vanhustenkin, että olen kyllä kaikkien asialla, että ei ole erikoisemmin mitään kohderyhmää, vaan kaikkien asioita tulee 4 vuoden aikana jatkossakin päätettäväksi.